Ja terve vaan. Täällä on taas piru päästetty irti. Täällä on aika suhinat käynnissä taas. Tänään taas kerran tätä unkleteniä. Riisiä kanaa, bla bla bla. Vittu. Mä oon kohta niin kyllästynyt tähän, että huhu. Jos joku tietää muuten mitä noita unkleteneja ja muitakin, niin voi kertoa vinkkejä, että oliko hyviä. Mä oon tässä vähän jetiviinaa juonut jonkun verran, niin kuin näette ton jetin kuvan tuolla. Eli iso jalka toisella nimellä. Helvetin hyvää. Jotain koppia. Hyvä on kanssa. Tää oli äsken ihan hirveä käry. Poltin nää vähän vissiin pohjan, melkein pohjan, mutta kauhea käry oli ainakin meinaa ja hyvä sen kuollu, onneksi sen kuollu. Ja mä oon maustanut taas mustalla pippurilla ja suolalla ja vähän aromisuolaa ja nyt heitetään toi paskeltu sekaan. Boks. Ei kun sekaan. Noin. Sinne vaan suhisemaan. Noin. No, kauhea suhina. Mä lauta. Niin ja sitten tuli, ai niin muuten. Mä menen suunnastaan ton mausteen justin, mitä tän piti laittaa, niin se oliko mulla täällä. Helvetyltä biisi muuten tää Blisterexi. Joo, eli tämmönen taikapullo täällä. En tiedä mistä helvetistä tää on tänne ilmestynyt, mutta sitten sitä kun laittaa pienen lorauksen tonne noin sekaan, niin kikatuttaa kuin pikku tyttöä sen jälkeen. Tuon viikonlopun aikana joku kauhean perseet vedettiin täällä porukalla, niin sen jälkeen se tohon ilmestynyt. En tiedä mistä helvetistä siihen tuli, mutta varmaan joku hyvä haltija sen siihen on tuonut tai jotain. Ja aika hyvä tärpättiä on meinaa. Kyllä toimii. Vaan tietäis mitä helvettiä se on. No mitäs sitten vielä? Noin. Se vedettiin muuten tommonen kunnon miehekäs huopas. Mitä tää on? Voi kasviöljy. Joo, tonne se kantaa vähän makua meinaan, niin toimii. Ja vähän vielä jetiviinaa, ettei vaan jää epäselväksi sitten sekään. Huh! Kyllä toimii meinaa. Taas on kuusi mies. Vähän kaljaa päälle polttaa ne vitusti kurkkuun. Ja niin jos muuten jotain bileitä huomenna Tampereella päin, niin ilmoitelkaa, niin voisi tulla vetää kauhean perseet. Jaksa täälläkään kökkiänä. Ja eikä siinä. Se alkaa olla taas melkein, että homma purkissa. Mä aloin nyt juomaan varmaan sytytysnestettä. Pää ihan helvetin sekasi. Sitten en tiedä mitä teen. Katsotaan. Mutta se on seuraava kertaa sitten. Heippa rallaa, moro!